Morjesta, mä oon Kahilan Tuukka, mä oon ehdolla kunnallisvaaleissa Salossa vihreällä listalla ja mulla tuli tässä tämmönen ajatus mieleen ja mä vähän sellainen, että kun tulee ajatus, niin se pitää heti toteuttaa, niin ajattelin, että tämmönen pikainen galluppi aiheesta päiväkodit ja lastenhoito. Eli siis mä oon kuullut hirveästi viime päivinä tyytymättömyyttä ja siihen, että siellä on ongelmia päiväkodeissa tai ylipäänsä lastenhoidossa, että siellä on hirveästi ongelmia, ihmiset on väsyneitä, minkä mä ehkä uskon ja ymmärrän. Mä en tiedä, onko se verran naivi. Mä oon miettinyt, siis meillä on uusioperhe ja meillä on 3, 5 ja 9-vuotiaat lapset. Ja mä oon ollut tosi tyytyväinen siihen palveluun, mitä me on saatu. Joo, siis totta kai ideaalimaailmassa siellä olisi varmaan vähän enemmän henkilökuntaa ja muuta. Mutta siis mä oon ollut tyytyväinen, että lapsilla on ollut koko ajan turvallinen olo ja turvallinen fiilis. Ainakin itselle on jäänyt. Mutta siis mä toivoisinkin, että te, kenellä on sellaista oloa, että hommat ei toimi, että siellä on ongelmia, että siellä on puutteita, niin ottakaa yhteyttä, ilmoittakaa muuhun. Mä haluan ymmärtää tämän asian lähinnä. Niin, mä haluan oppia ja haluan ymmärtää. Ja toivon mukaan joskus mä pystyn siihen vaikuttamaan. Niin voitte heittää mun viestiä Facebookissa, sähköpostia, tekstiviestiä, voi soittaa kaikki luottamuksella. Jestatkaa vähän, niin mä ymmärrän ehkä teitä paremmin ja mä ymmärrän tätä maailmaa ja tätä Saloa paremmin. Mukavaa päivänjatkoa ja minkä teki ulos nauttimaan.